Moro, Saara täällä ja me ollaan Teneriffalla vähän lomailemassa tällä kertaa ja mun ei ollut tarkoitus edes kuvaa välttämättä videoa täällä kun reissus, kun tää on ihan lomareissu, mutta ei nyt pystynyt olemaan kuitenkaan ihan kuvaamatta. Ja ottakaa huomioon, että mä ajan tällä kertaa, porukka on kysynyt paljon, että miksi mä ikinä ajan, niin tänään mä ajan. Toivotaan, että selitään hengissä. Meillä on muutama mesta tsekattuna, mitä mennään kattoo. Lähdetään tsekkaan. Onhan mulla ollut tässä ainakin kuukausikorttini. Mikäs täällä ajellessa Espanjan lämmössä? Se on aina yhtä vaikea, että vuokraa auto ulkomailla. Me kysyttiin jopa meidän Tuin matkaoppaalta, että pystyykö vuokraa autoa, jos on 20-vuotias, kun netissä lukee, että aina pitää olla 23 tai jotain, ja sekin sanoi, että pakko olla 22 tai jotain. Mutta sit me käveltiin rannalla ja joku mukava mies vuokras meille tämän Fiat Panda, ja tää kulkee kyllä hyvin täällä hiekkasilla jyrkillä mäilläkin. Et kiitos hänelle, 20-vuotiaana saatiin vuokrattua autoa, ilman mitään vakuutusehtoa ja mitään. Ja nyt jatketaan. Mennään katsomaan tällaista hylättyä rakennusta, mikä on ihan tossa meren niinku päällä. Aika sketsin näköinen toi reitti. Varsinkin toi, että miten me päästään tonne polulle. Täällä on tämmösiä uhkaavan näköisiä kylttejä. Mä en ihan tiedä, mitä nää meinaa, mutta aika epämiellyttävän näköisiä. Ja jos tän aiden yli ajattelis mennä, niin tuossa on pienet piikkilangat. Tää on ehkä helpoin reitti, mitä tähän mennessä on löydetty. Tossakin on toki piikkilankaa, mutta niitten ohi pääsee kyllä helposti. Tänne on selvitty, sit pitäis mennä vielä tällasen metsän läpi. Oikeesti mä pelkään ulkomailla tämmösiä puskia, musta tuntuu, että siellä on kaiken maailman eläimiä ja käärmeitä, mut ei kai tässä muu auta kuin... Mikä siellä on? Oh, se oli valisku. Apua täällä kuuluu ääni, voidaanko mennä? Apua. No niin, nyt näyttää paremmalta. Mä en yleensä pelkää ihan hirveästi mitään, mutta noi niinku käärmeet ja kaikki tommoset eläimet tollasessa pusikoissa, niin apua mä pelottaa niin paljon, se on pakko myöntää. Mut onneksi päästiin siitä ohi ja ollaan tän aidan tällä puolella, mistä äsken tultiin. Nice. Aika siisti paikka. En ole varmaan ikinä ollut vastaavassa. Mä en edes tiedä mikä tää rakennus on niinku ollut, mutta ihan hienolla paikalla ainakin, ihan meren päällä. Tää on kyllä todella vaikuttava paikka. Vaikuttavin paikka varmaan tähän mennessä Teneriffalla, missä ollaan käyty. Mä tunnetusti tykkään hylätyistä paikoista tosi paljon. Mitä sanot? Kyllä tää on vetää aika sanottomaksi. Mielenkiintoista olisi tietää, mikä tää ikinä on ollut. Totta. Nella, mitä mieltä tästä mestasta? Onhan tää ihan sika vaikuttava. Tai ihan sika hieno ja hyvä, että tultiin ja päästiin tänne. Mutta nyt pitäis kyllä jatkaa matkaa. Se on kyllä totta. Valitettavasti. Tai no, ei valitettavasti, mutta meillä on vielä paljon muitakin paikkoja, mitä pitäis kerkeä nähdä täällä. Nyt on kyllä pakko lähteä jatkaa matkaa, mutta tämän paikan mä tuun kyllä muistaa aina. Tää on niin hieno. Kyllä tällaisissa paikoissa, mihin on vähän haastetta päästä, niin on mun mielestä sitä tunnetta ja fiilistä, vai mitä? No... Millaista tunnetta? No sitä hyvää. Kun on vähän haastetta ja sit kun siellä ei ketään muita, kun kukaan ei pääse sinne. Sen takia sellaset vähän sketsit paikat on mun mielestä parhaita, tietenkin. Hyvä. Hyvin meni. Santa Paula! Pienet kuumutukset oli, onko meidän Fiat Panda lähtenyt mäkeen, mutta hyvin se on kestänyt. Mä tykkään tästä autosta. Wow, tää on kyllä haastavaa tää vlogaaminen. Mutta asemat ovat nyt vaihtuneet. Mun täytyy kuvata, joka on todella vaikeeta. Elikkä nyt vähän tilannepäivitystä ollaan tässä ajamassa. Tuli sen verran kuuma tuossa haikkaamisessa, että nyt täytyy löytää joku uimapaikka ja hyppypaikkakin olisi toki plussaa. Ei olisi pahitteeksi, pääsi vähän hyppäämään. Vielä ei ole kunnon hyppyä päässyt Teneriffalla vetämään, mutta katsotaan mitä löytyy. Jep. Me yritetään parhaamme löytää hyppypaikka. Niitä on pyydetty taas.
Mut joo, nyt siis ainakin uimaan. Täällä Teneriffallahan on tosi suosittuja noi natural poolit, eli semmoiset luonnonluomat altaat merivedestä, mitkä on aika hienoja. Sellainen on siisti. Ei pidä tietenkään unohtaa muuta harrastusta eli trikkausta. Tää kaikki mitä mä tuun vetää on opittu Legendary Gymillä. Tilatkaa se kanava tosta ja seuraakaa IG:ssä Legendary Gym. Ja katsotaan miten se lähtee taipumaan. Vähän on paikat kipeänä, mutta lähdetään vetää. Nyt ollaan jossain metsässä. Vitsi, tää on kyllä erilainen paikka kuin muuten tää Teneriffa. Täällä on ihan vihreätä ja kunnon tällaista. En mä tee mitä, en mä lähde mitään biologiaa teille pätevään, mut jotain ihan erilaista ilmastoa täällä on. Niin näyttää ihan, että tää olisi jostain Endorista suoraan, jos olette Star Warsia kattonut ja auto tulee ja mennään äkkiä. Mut vaikuttava näköinen metsä. Mennään nyt kattoo tarkemmin. Vihdoin ollaan hotellilla. On ollut kyllä rankka, mutta hyvä päivä. Käytin tänään parissa semmoisessa mestassakin, mitä me ei edes kuvattu kaskaan. Ne oli IG-kuvis tosi upeita. Mut sit kun me mentiin niihin, niin ne oli ihan floppeja. Se ei ollut mitään tekemistä, ei mitään nähtävää. Muistakaa, älkää aina luottako IG-kuvia, että ne mestat näyttää samalta. Mutta onneksi me päästiin hienoihinkin paikkoihin. Ja kyllä Teneriffa on oikeesti mainetta on parempi paikka, sen mä sanon. On ollut todella rentouttava loma. Sen takia mä en myöskään kauheasti kuvannut mitään videoita tästä vuodesta. 2020 on tulossa hullu, sen mä lupaan. Ja kiitos, että katsoitte videon. Me nähdään ensi videossa. Se on, moro.